Kaikki mun ikäiset muistaa lauantai-lottoarvonnat. Tosi vaikea kuvitella, että tänä päivänä olisi joku asia, joka saa koko perheen tai koko Suomen perheet yhteen samaan aikaan joka viikko. Mutta silloin se meni niin. Isä hosu saunasta tukka märkänä, ettei vaan myöhästy, kun rivi arvotaan. Sen paikka oli tossa. Mummo oli tehnyt voileipiä. Tare vaani niitä. Äiti katsoi lottoarvonnan aina seisaltaan. Mä istuin tässä. Meidän piti olla ihan hiljaa, että isä varmasti sai kaikki numerot ylös. Omat rivit se muisti kyllä ulkoa. Ja sanoi aina, kun meni ohi. Vieläkin tulee lottoarvonnasta saunasaippuan tuoksu mieleen.